Pyörittiin tämmönen kota kautta keittokatos. Kuttusuolelta noin 15-16 kilsaa tultu Kemijoen rannassa. Kuttusuojan kautta täällä on vessat ja puuliiterit ja Kuttusuojan kautta ei kyllä pääse henkilöautolla. Maasturillakin on jo muuten pääsi, mutta siinä on se yksi silta. Se on vähän semmonen ja tämmönen kestääkö. Kyllä mahtavalla paikalla. Ei yhtään pöllömpi. Meillä on vielä joku 30 kilsaa varmaankin. Kemihaara. Tää Seintinjoen tulipaikka. Mehän tässäkin olisi ihan mahtava olla. Prätkällä kun reissussa olisi, niin teltta tohon noin. Istuskella ilta ja ottaa muutama olut. Moi hittolainen. Onneksi otettiin noin älypelit mukaan. Olisi kyllä niin mahtava painaa tuolla enskalla näitä reittejä. Tähän olisi kopoillakin ne 6-70 pystyy vetämään. Välillä kyllä huutaa iskarit hoosiannaa.